No niin, siinähän se juhannus meni ja on maanantai ilta ja huomenna on lähdössä tuossa taas vähän reissun päälle. Sieltä nyt ehkä saattaa muutama video tulla, mutta katsotaanpa sitten ne sitä. Mutta joo, käväsin tuossa pikkusen kaupassa. Kaupassa, ettei tänään tullut kyllä syötyä paljon mitään, niin tuli ehkä ostettua pikkusen vähän tätä tavaraa reilummasti, mitä ottaen huomioon, että huomenna lähden reissun päälle, mutta nämähän voi sitten, osan voi ainakin ottaa tästä mukaan. Ja siinä vaaleat lounassämpylät. Teki mieli tuoretta sämpylää. Ja sitten tämmönen, mikäs tämä on? Vadelmapiirakka. Ja tuommoistakaan tullut ostettua, tuon ajo ottaa kyllä ihan mukaan sitten. Ja sitten oli näitä, tässä on lähikaupassa näitä -50 tuotteita, niin tästäkin otan kinkkupizza tai kinkkuananas. Siitä otan mukana toinen samanlainen, -50. Ja sitten tiedän, että tästä nyt ei kaikki tykkää, mutta maalaishyytely. Sekin oli -50. Karjalan piirakka tai Imatran riisipiirakka, -50. Joo. Ja sitten Kivikylän Lindströmin pihvi. Tästä voisi, tämä voisi ottaa pakkasen ja tästä tehdä sitten, kun tulee, niin tehdä testi vaikka. Ja tässä toinen. Ensin ajattelin, että osaan nyt paistasin näistä, mutta en nyt tajia ruveta jaksa alkaa, niin on Snellmanin tämmönen Maatias Possun file pihvi kalvoton. Tässä on 8 kappaletta. Tämä oli 8,99 normaali hinnalla, niin -50, eli joku 4,5 €. Voi olla, että tämä otan huomenna reissuun mukaan tai sitten pistän pakkaseen ja paistelee sitten ihan itekseni, kun tulen sieltä. Tästä voisi tehdä nyt semmoisen pikaisen testin sitten tuohon seuraavan videon, niin mikäs tämä? Chicken Mango Burrito OK on tämmönen joku, olikohan tää joku vajaan 3 € homma, niin tästä nyt voisi ehkä tehdä kohta videon, mutta semmoista. Eikä tässä sitten kummempia. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.